Hyvät kuulijat, olen nyt täällä Tampereella, eli sana on vapaa Tampereella. Ja nyt tarkoituksenani on haastatella Tampereen pakolaisia, eli siis ei Tampereen pakolaisia, vaan Tampereelle muuttaneita pakolaisia. Eli yhtä heistä, koska täytyyhän saada myös heidän mielipiteensä, miten heitä täällä Suomessa oikein on kohdeltu. Rehellinen mielipide, ja nyt sain osoitteen ja nimen. Tämä on täällä Hervannassa mies, jonka nimi on Teuvo Nasser. Hän on maanmittausvatussi, mutta kuitenkin suluissa oli nimi Teflon Nasser. Täytyypä nyt kysyä, kumpi hän on, mutta katsotaan, tämä on aika pieni talo tässä pihalla. Omakotitalon pihalla tämmönen mökki on ja sisältä kuuluu ääniä. Kyllä täällä joku ihan selvästi on. Koputetaanpas. Joo. Hyvää päivää. Anteeksi, että häiritsen. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitä jaha. Häiritsenkö nyt pahasti? Hyvää päivää. Hyvää päivää, good evening. Miten teillä on asia? Niin, en nyt kai häiritse, kun teillä on meneillään joku, mikä teillä on tossa meneillään? Abrahna. Vai niin? Oli bitbisyydetä abrahna. Minä opiskelen. Joo, niinpä. Tuohan on suomen kielen minä perustun suomen kielen kulttuuri. Minulla on tässä juuri urheilulajeista meneillään aakkoset, jossa mainitan, että sellaiset lajit kuin hiiren syöksy ja linkopallon heitto sen sijaan ovat tällä hetkellä täysin unohduksissa. No niin, ne kyllä ovatkin. Mutta se on tämmöinen. Joo, anteeksi nyt, että häiritsen, mutta ehkä minä voin kysyä teiltä pari asiaa, kun... Ja se käy kyllä peinsä. Joo, tämä koskee lähinnä teidän pakolaisuuttanne, vai siirtolaisuutta, kumpaa se nyt mahtaa olla. Minä olen vaihto-oppilas. Jaa. Kehitysvaihto-oppilas. Kehen teidät on vaihdettu? En minä tiedä, mutta matkalla tuli yksi suomalainen vastaan, joka sanoi olevansa menossa Gambiaan. Te olette Gambiasta siis alun perin. Mikä tämä teidän nimi, kun oli tuossa Teuvo Nasser ja sitten kuitenkin tuolla luki, että Teflon Nasser. Kumpi tämä on? Teflon. Teflon on oikea nimi, mutta te olette siis muuttaneet nimenne. Joo, se oli ennen Guttaberg. Just joo. Mutta maassa maan tavalla tai maasta veiksi. Niin on. Mites, minä haluaisin nyt tiedustella ensinnäkin, kuinka... Otatteko te sitruuna voi leipää? Ei, en ota. Otatteko appelsiinipiirakkaa? En nyt, kun minä haluaisin lähinnä vaan haastatella... Haistakaa home sitten. Joo, haastattelen sitä, että ensinnäkin kuinka kauan te olette ollut Suomessa, eli täällä Tampereella? 2 viikkoa. 2 viikkoa vaihto-oppilaana ja heti on talot ja ammatit ja pelit. Miten se on mahdollista? Ja Suomessa niin järjestyy pikaisesti kaikki apu. Ja hienosti hommataan, varsinkin jos joku heti tulee ja katsotaan, että siinä nyt tulee joku, joka ei ole täällä Suomessa aina ollut, niin kaikki tulee, silvu, please, olkaa ystävälliset, asukaa, syökää, juokaa. No etenkin varmaan tätä viimeistä. Mites teillä tuo juomapuoli on? Kyllä sitä on riittänyt, mutta ablahna, minä tahdon sanoa, että suomalainen on hyvä mies ja nainen myöskin. Jos on nainen, niin se on hyvä nainen, mutta jos se on mies, niin ei se silloin ole nainen. Helkkari viekö. No ei, se on silloin mies. Te pidätte suomalaisista? Minulla on pelkästään hyvä sanottava. Tämä on eri fiinisti järjestetty nämä systeemit tänne. Minäkin olen täällä opiskelemassa, minä olen maanmittausvatusian keisari tällä hetkellä omassa maassani ja melkoinen keikari täälläkin. Kehitysapu on vorkkinut oikein kohdalleen ja minä kohta menen ja rakennan Gambiaan hienoja taloja ja rakennan sinne varsinaisen palatsin. Jaa, no on syytäkin tietysti katsoa tätä teidän nykyistä asuntoa. Tämä on niin kuin leikkimökin tapainen. Eipäs marmanteta. Minulla on pelkästään hyvää sanottavaa. Minä olen Suomessa saanut opiskelupaikan. Minulla on upea lukaali tämä asunto. Aika pieni. Tässä on myöskin ikkuna.
Niin Mutta on. se ei ole vielä tähän tehty, koska kellariin ei saa rakentaa ikkunaa ilman viranomaisten erityissuositusta. Räppänä kyllä on, mutta se on muurattu umpeen. No joo, Että ilman kun kyllä täällä on niin minulla- pimeä, kun ei meinannut erottaa koko miestä. Eipäs Niin, että Eipäs. tarkoitin, kun oli täällä... Eipäs nyt lähdetä pois vielä. Ei minä mihinkään. Mutta itse asiassa te ette nyt ole minkä... Siis mä oon yleensä luullut, että kaikki Otatteko pakolaiset... työ mustaa makkaraa, herra? Ei oteta. Ei myöskään. Niin, että kaikki siirtolaiset ja pakolaiset vaan inhoavat suomalaisia, kun ne on niin rasistisia. ja Ei tällaisia. se pidä paikkaansa. Minua on ainakin kohdeltu oikein mallikkaasti. Viranomaiset ovat avosyllin ottaneet vastaan itse asiassa. Minä olen saanut jo syntymästäni asti kutsukortteja Suomesta, että tulkaa tänne asumaan. Kaikki suku, että täällä teitä odottavat suomalaiset. Ja näin Joo. on käynyt. Viranomaiset eivät ole minua kovin kaltoin hakanneet. Potkineet kyllä pikkusen ovat Bershautsille, mutta Joo. se nyt on normaalia. Jaha, ai normaalia. Niin. Vai niin? Tämä on oikein hieno maa ja kyllä minun täytyy sanoa, että ei minua haukuta rosvoksi kadulla. Mutta minusta nyt tuntuu, että teillä meni vissiin vähän kielisolmuun tai sekaisin tuossa. Pakkohan teidän nyt on kauemmin täällä asua kuin 2 viikkoa. Oliko se nyt sitten 20 vuotta? Ei, vai? vaan 2 viikkoa minä olen asunut, kun minä olen vähän niin kuin Gambian suomalaisia alun perin. Voidaan näin sanoa, että Ai jaha, ootteko te syntynyt 52? kyllä. Ymmärrän. Isän Oliko jälkeen. pikajuoksija? Mitä? Oliko isä pikajuoksija? Ei se ollut ennen kuin se tuli vangituksi, niin sitten se lähti karkuun ja Jaha. juoksi ennätyksiä. Jaha. Siis, Niin. Joo. Ei siis Helsingin olympialaisissa ei ollut teidän isä. En minä tiedä. Minun jaa. isäni ei ole ollut missään, koska minun isäni ovat paidan alla. Minä sanoin isä. Ja minun isäni ovat heikoissa kantimissa, taikka minä tarkoitan, että suomen kieli on sen verran heikoissa No kantimissa. niin, ja minä että epäilen, että tämä on kuitenkin 20 vuotta, kun te olette ollut täällä, koska teillä on valmis ammatti ja kaikki. Missä te olette töissä muuten täällä Tampereella? En missään. Minä opiskelen. Aha, ja palkkaa tulee jostain. Minä olen saanut hurjasti rahoja Suomen valtiolta. Minä saan jatkuvan eläkkeen, minä saan myöskin opiskelutukea. Hoas on ostanut minulle auton. Vai niin? Niin. No teillähän menee siis hyvin. Niin menee, minä saan rahaa, se on 15 markkaa vuodessa. No, Miinus vero tosin, joka minulla freelancerilla on tällä hetkellä 68%, että laskekaa siitä 15 markasta, niin siinä jää melkein 15. No me jääpä paljon, meidän pitää laskea housut alas. no älkää nyt alkako. Minä vaan laskin, että kyllä siinä jää rahaa. No nyt tää täytyy tietysti jotenkin vissiin suhteuttaa Gambian oloihin tää, kun teillä noin hyvin menee ja 15 markkaa kuussa. Niin, Vuodessa. Mitä? Vuodessa? Jos te taas sekoitatte nämä ajat. En minä sekoita, te sekoitatte. No, tämä kuulostaa uskomattomalta, mutta todelta. Ja Niin. Teflon Nasser vaikuttaa hyvin voivalta. Ja Kyllä, minä olen lihannut. Minä painan nyt jo 23 kiloa. aha, no paljonko painoitte ennen tuloa? Niin paljon kuin perse kesti. Jaa, no se ei varmaan paljon kestä. Taidan tästä vissiin hiippailla ulos, alkaa niin Olette ahdistaa. niin taitavan näköinenkin, että On niin pieni jatkan. paikka, mutta kiva kuulla myönteistä Suomesta. kyllä. Ja siihen Hyvä me maa. nähdään, että ei Pankaa pidä ovi paikkaa. lukkoon, ettei ne muuta suomalaiset Joo, suhnat pääse tänne sisään. Ai jaa, onko teitä naiset ahdistellut? Naiset ahdistelevat minua tavan takaa. Takaa, entä se estä? Edestäkin. Tavan edestä. Tavan edestä. No, minä panen oven lukkoon, etteivät pääse. Panka, mutta Niin, älkää oven ovea. lukkoon. Kyllä, näkemiin. Näkemiin. No, eihän tämä aukeaa, Tai mikä kuulemiin. helvetti tää. Sanoi Sofia Kuule... Mykälle. Hei päin. Hei. Joo. Tefloni. Joo, kuulemiin hyvät kuulijat. Tähän tää järjettömyys loppui.